No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä esittelen tällaisia teoksia. Mä maalasin nää tällä viikolla. Tässä on tämän viikon tulokset. Aika erilaisia. Vasemmanpuoleisessa tuli kuunneltu tämmöistä yhtyeet kuin Caladan Broad. Se oli sellaista black metallia, ja tossa oikeanpuolisessa en kuunnellut yhtään mitään. Et silleen, mutta tosiaan tämmösiä töitä syntyi tällä viikolla. Mä kelaan, että nää on sen verran hyviä jo, että mä voin pyytää näistä jotain, niin mä kelasin, että mä pyydän näistä kappaleilta, no vaikka joku mitä olisi, 175 EG kappaleilta. Niin en tiedä onko yläkanttiin tai alakanttiin tai mihin kanttiin on, mutta jo jostain pitää aloittaa, niin silleen. Mutta tämmöiset teokset syntyi tällä viikolla, katsotaan mitä ensi viikolla tapahtuu. Kiitos, että katsoit.